Kaksi miestä lähti kilvan nyt neittä kosimaan, mut tietä matkallansa ei tiennyt kumpikaan. He astui puolipäivää, niin haaraantui jo tie. Nyt kumpikohan niistä se neidon luoksi vie. Se toinen mies istui ja ratkes itkemään. Se toinen astui eespäin ja lauloi mennessään. Niin sattumalta kulki hän tietä oikea, jo ennen iltapäivää hän neidon saavuttaa. Näin itkee hän ne toiset ja toiset laulelee. Näin toiset tietä käyvät, kun toiset arvelee. Kuu-ukko. Sä muistatko, kun me kahden hämy hetkinä soudeltiin? Yö hiljaista pintaa lahden ja kuuta katseltiin. Oli suuri perso kesti tuo turpea poski kuu. Se pilviä hirmuisesti söi, mut eipä kelpaa muu. Se kiipesi kautta taivaan kovin ähkyen puuskuttaen, ja jos pilvensä kiinni sai vaan, söi poskeensa raukan sen. Niinpä viimein syöneheksi sai itsensä uuvuksiin, sai naamansa rasvaiseksi ja sormensa sokeriin. Niin huuli lerpallansa se hymysi meille kuin, ois halunnut vatsahansa syödä meidätkin yksin suin. Niin silloin, nyt katsopa kuuta, se näyttääkö hymyivän. Jumalaut, eipä paljon muuta. Minä luulen sen itkevän. Se sai sen rangaistuksen, min ahmatit aina saa. Vuos kautisen katumuksen, kun vatsaa jomottaa. Ilon pyyntö. Ilo, tule luokseni. Käy istumaan. Älä minun vuokseni ujostele ollenkaan. Uutisen jo kuullut lienet. Näethän tuos on vaunut pienet. Siellä nauretaan. Siellä on kaksi onnellista seurustelussaan. Nähnet äidin katsehista, poskipäistä hohtavista, että siellä kuomunalla soutaa pienet kämmenpäät. Siellä kuomunalla vastapestyn nyytin näet. Kenen povi paljastuu, ken kehdon yli kumartuu. Ilo, siunaa heitä. Älä väistä meitä. Tyranni. Tuli pikkuprinsessa maailmaan, isä kynsi korvallistaan, että mikä tuon lienee tuonutkaan tähän aivan talven niskaan. Tuli sangen alasti pakkaseen ja alkoi sen jeremiaadin, joka turvaa itkun tyrskeeseen ja merkitsee, minä vaadin. Sitä kuunnellessa sietää kait isä raukan raapian niskaa, ja tuo tulokas laatii uudet lait ja entiset syrjään viskaa. Voi sinua, tyranni pikkuinen, olet mahtaja aikamoinen, sun valtas on kaksinkertainen, olet kuopus ja esikoinen. Kahvisaunassa. Kahvipannuja joukko lörpöttää, pihisten, poristen, kuumalla kiukahalla. Mikäs on pannujen lörpöttäessä nyt, kun on lämmin, valtava roihu alla? Ämmät piirissä suuta pieksävät maristen, peukalat pyörien, lerpalla huuli. Hätäkö sämmien pöristä kyllin, kun kiukaalla lempeän, lämpimän pihinän kuuli? Sielläpä kiehuu kahvikulta taas, vanhalle sydämelle roppia oivaa. Miesten katseelta piilossa parhaalla tuohella ämmät pannujen liekkiä hoivaa. Piiput suuhun ja nuuskaa nokkahan, sillä se toipuu syntinen ämmäluuska. Mikä olisi hätänä, kun on tarjona näin suulas kumppali, kahvi ja piippu ja nuuska. Minä en ole tehnyt tätä. En minä, ei voimani mun. Minus on vain asunut hätä, se salainen, joka ei jätä ja johon tukahdun. Joku uusi asukas, luulen, löysi rintani taloon tien.
Sen askelen kumean kuulen, sen hengitys on kuin tuulen yli vesien välkkyvien. Se sanojen parvia tuoden minut siivitti sisältä päin. Se kaiken uudesti luoden teki rikkaaksi raskaan vuoden ja laulujen liekehtiväin. Radat piirteli rohkeampi kuin käteni vaivainen, joku kaikkia korkeampi, maailmoja mahtavampi, joka käskee ja tottelen. Hauen laulu. Kosteasta kodostaan nousi hauki puuhun laulamaan. Kun puhki pilvien harmajain jo himersi päivän kajo, ja järvelle heräsi nauravain lainehitten ajo, nousi hauki kuusen latvukseen, punaista käpyä purrakseen, lien nähnyt, kuullut, haistanut tai kävyn päästä maistanut sen aamun kasteen kostean loiston sanomattoman. Kun aukoillen luista suutaan, longotellen leukaluutaan, niin villin raskaan se virren veti, että vaikeni linnut heti. Kuin vetten paino ois tullut yli, ja yksinäisyyden kylmä syli. On nähty. Mä tahdoin nähdä korkean ja nähdä matalan. Näin kyllin mieltä korkeaa, jos mieltä matalaakin. Ja vieras oli katse molemmilla. Mä tahdoin nähdä elämän ja nähdä kuoleman. On nähty virta elämän ja kaista kuolemaakin. Ja soudeltu on niitten lainehilla. Oi elon virta samea, oi kuolon kirkas vuo. Mä löysin paikan, jossa yhtyy kumpainenkin nuo. Ja niitten kainaloon tein uutismajan. Mä katson, kuinka tumma laine liittyy valkeaan. Käyn kerran niitten matkaan unhon virtaan harmajaan ja tuudittaudun tuolle puolen ajan. Niin pieniksi kasvoimme, äskettäin olit vaahteran lehdellä vierelläin. Niin väljästi mahtuimme sekunnin rakoon, kuin aika olisi antanut onnemme jakoon. Ei silmäni kanna ilon laidasta laitaan. Kuin pieniksi joskus tulla taitaan.